Tässä videossa kerron sinulle, miten puhut ruotsiksi yhdestä esineestä tai asiasta, eli substantiivista. Kun puhut jostakin asiasta tai esineestä ensimmäistä kertaa, niin että se on kuulijalle tai lukijalle uusi asia, käytät esimerkiksi kissa-sanasta muotoa en kat. Sanan kat edessä on englannin tapaan pieni etusana, jota sanotaan artikkeliksi. Myös sanalla koulu, en skola, on edessään en. Joillakin sanoilla edessä on et. Esimerkiksi marsu on et marsviin ja valokuva on et foto. En tai et voidaan suomentaa myös sanalla yksi. Tätä en tai et sanalla alkavaa muotoa kutsutaan epämääräiseksi muodoksi. Kun samasta asiasta tai esineestä puhutaan toista kertaa, eli se on kuulijalle tai lukijalle jo tuttu, tai muuten vaan tilanteessa on selvää, mistä on kyse, käytetään asiasta tai esineestä muotoa, jossa etusana en tai et, tai osa siitä, siirtyy sanan perään. Sana kissa, en kat, päättyy konsonanttiin. Sen edessä oleva en-sana hyppää sellaisenaan sanan perään. Jo mainitusta tietystä kissasta puhutaan siis muodolla katten. Sana koulu, en skola, päättyy sen sijaan vokaaliin, ja siksi sen perään siirtyy en-sanasta vain n-kirjain. Kuulijalle jo tuttu koulu sanotaan siis skolan. Sana marsu, et marsviin, päättyy konsonanttiin, ja siksi sen perään siirtyy sanan alusta et, mutta huomaa, että toinen t tipahtaa pois, eli loppuun ei tule kahta teetä. Jo mainitusta marsusta puhutaan siis muodolla marsviinet. Sana valokuva, et foto, päättyy vokaaliin, ja siksi sen perään siirtyy et-sanasta vain t. Kuulijalle tuttu valokuva on siis muodossa fotot. Kun siis puhut uudesta, epämääräisestä asiasta, aloita sana eellä, eli en tai et. Ja kun puhut uudelleen kuulijalle tietystä asiasta, siirrä aina vähintään n tai t sanan perään, tai en tai et yhdellä t:llä. Kaikki riippuu sanan viimeisestä kirjaimesta, onko se vokaali vai konsonantti.